PrEP HIV:n ehkäisyyn, mitä sinun on hyvä tietää ennen aloittamista. Mikä PrEP on? PrEP, altistumista edeltävä estolääkitys, on lääke, jota otetaan HIV-tartunnan ehkäisemiseksi. Se sisältää 2 vaikuttavaa ainetta, tenofovir-disoproksiili ja emtricitabine, yhdessä tabletissa. Ohjeen mukaan otettuna se estää HIV:tä lisääntymästä elimistössäsi. Tutkimukset osoittavat, että oikein otettuna PrEP ehkäisee HIV-tartuntaa erittäin tehokkaasti. Ennen aloittamista, tärkeimmät asiat. Aloittaaksesi sinun on oltava HIV-negatiivinen. Lääkärisi varmistaa tämän testillä ennen kuin aloitat, ja testaus tehdään uudelleen säännöllisesti niin kauan kuin käytät lääkettä. PrEP on erittäin tehokas, kun se otetaan ohjeen mukaan. Tutkimukset osoittavat, että päivittäinen PrEP vähentää seksissä saatavan HIV-tartunnan riskiä yli 99%. Pieni määrä ihmisiä eri puolilla maailmaa on saanut HIV-tartunnan PrEP-lääkityksen aikana. Näissä harvinaisissa tapauksissa taustalla on yleensä joko lääkkeelle vastustuskykyinen viruskanta tai liian vähäinen lääkemäärä elimistössä. Lääkkeen ottaminen ohjeen mukaan on se asia, joka tekee siitä tehokkaan. PrEP suojaa vain HIV:ltä. Se ei suojaa muilta sukupuoliteitse tarttuvilta infektioilta, seksitaudeilta, kuten kupalta, tippurilta tai klamydialta. Kondomi vähentää näiden riskiä, ja säännöllinen seksitautitestaus kuuluu osana PrEP-lääkitykseen. PrEP voi vaikuttaa munuaisiin. Harvinaisissa tapauksissa munuaisten suodatuskyky voi heikentyä. Tämä vaikutus on yleensä pieni ja korjaantuu, kun PrEP lopetetaan. Kerro lääkärillesi, jos sinulla on ollut munuaisongelmia tai jos käytät muita munuaisiin vaikuttavia lääkkeitä. Lääkärisi tarkistaa munuaistesi toiminnan ennen aloittamista ja säännöllisillä seurantakäynneillä. Vaikutus luuntiheyteen on vähäinen. Kerro lääkärillesi, jos sinulla on osteoporoosi, hauraat luut tai jos suvussasi esiintyy jompaakumpaa. Lääkärisi tarkistaa hepatiitti B-tilanteesi ennen aloittamista, koska PrEP:n sisältämät lääkkeet vaikuttavat myös hepatiitti B:hen. Joillekin tulee aluksi lievää vatsavaivaa, pahoinvointia, turvotusta, löysempiä ulosteita. Tämä menee yleensä ohi ensimmäisten viikkojen aikana. Säännöllinen seuranta on tärkeää. Varaa aikaa kattavaan seksitautiseulontaan ja käynti lääkärisi luona 3 kuukauden välein. Jos sinulle kehittyy missä tahansa vaiheessa oireita, jotka huolestuttavat sinua, keskustele lääkärisi kanssa. Miten PrEP otetaan? Se, miten PrEP otetaan, riippuu siitä, millaista seksiä useimmiten harrastat, koska lääke saavuttaa suojaavan pitoisuuden eri kudoksissa eri ajassa. Anaaliseksiä harrastaville homo- ja biseksuaalisille miehille. Tässä on 2 vaihtoehtoa ja molemmat toimivat hyvin. Päivittäinen PrEP. Aloittaminen, aloita ottamalla 1 tabletti joka päivä. Noin 3 päivän päivittäisen käytön jälkeen olet suojattu anaaliseksissä. Jos tarvitset suojan nopeammin, voit ottaa 2 tablettia yhdessä ensimmäisenä annoksenasi, tämä saavuttaa suojaavan pitoisuuden noin 2 tunnissa. Tämän jälkeen jatka 1 tabletilla päivässä. Jatkaminen, ota 1 tabletti joka päivä. Sen ei tarvitse olla joka päivä samaan aikaan, vaikka kiinteä kellonaika helpottaakin muistamista. Lopettaminen, jatka PrEP:n ottamista viimeisen anaaliseksin jälkeen, 1 tabletti 24 tunnin kuluttua ja 1 tabletti 48 tunnin kuluttua. Nämä 2 ylimääräistä päivää pitävät suojaavan pitoisuuden yllä, jotta äskettäinen altistuminen tulee katetuksi. Sen jälkeen voit lopettaa. Tarvittaessa otettava PrEP, 2-1-1. Tarvittaessa otettavaa annostelua on tutkittu hyvin anaaliseksiä harrastavilla homo- ja biseksuaalisilla miehillä. Ipergay-tutkimuksessa se vähensi HIV:n riskiä noin 86% ja jatkotutkimuksessa oikein otettuna noin 97%. 2 tablettia yhdessä, 2-24 tuntia ennen seksiä. 1 tabletti 24 tuntia ensimmäisen kaksoisannoksen jälkeen. 1 tabletti 24 tuntia tämän jälkeen, 48 tuntia aloitusannoksen jälkeen. Jos seksi jatkuu usean päivän ajan, jatka 1 tabletin ottamista 24 tunnin välein ja ota viimeinen tabletti 48 tuntia viimeisen seksikerran jälkeen. Tärkeät kohdat, tarvittaessa otettava annostelu toimii vain PrEP:n tenofovir-disoproksiili, emtricitabine, TDF, FTC, muodon kanssa, Truvada ja sen rinnakkaisvalmisteet. Aseta hälytykset 24 ja 48 tunnin tableteille. Yleisin syy, miksi tarvittaessa otettava annostelu pettää, on jatkotablettien unohtaminen sen jälkeen, kun seksi on ohi. Juuri nämä jatkotabletit ovat se suoja.
Jos sinulla on hepatiitti B-infektio, tarvittaessa otettava PrEP ei sovi sinulle. Päivittäinen annostelu on tällöin paras vaihtoehto. Vaginaalista tai neovaginaalista seksiä harrastaville, naiset, heteroseksuaaliset miehet ja transtaustaiset henkilöt. Vastaanottavassa vaginaalisessa ja neovaginaalisessa seksissä päivittäinen PrEP on suositeltu tapa ottaa lääke. Tenofoviirilla kestää näissä kudoksissa kauemmin saavuttaa suojaava pitoisuus kuin anaaliseksissä, joten päivittäinen annostelu antaa luotettavimman suojan. Aloittaminen, ota 1 tabletti joka päivä. Noin 7 päivän päivittäisen käytön jälkeen sinulla on suojaava pitoisuus vaginaalista ja neovaginaalista seksiä varten. Toisin kuin anaaliseksissä, kaksoisannoksen pikakäynnistys ei oikaise tätä, joten anna sen kestää koko 7 päivää. Jatkaminen, ota 1 tabletti joka päivä. Lopettaminen, jatka 1 tabletin ottamista joka päivä 28 päivän ajan viimeisen riskialttiin kerran jälkeen. Pidempi häntä pitää suojaavan pitoisuuden yllä, jotta äskettäinen altistuminen tulee katetuksi. Raskaus ja ehkäisy. Jos voit tulla raskaaksi ja harrastat seksiä ilman kondomia, muista, että voit tulla raskaaksi, harkitse ehkäisyä, jos et yritä tulla raskaaksi. PrEP:n TDF-FTC-muotoa pidetään sopivana jatkaa raskautta yritettäessä, raskauden aikana ja imetyksen aikana, eivätkä nykyiset hoitosuositukset pidä sitä esteenä perheen perustamiselle. Jos olet raskaana, suunnittelet raskautta tai imetät, kerro lääkärillesi. Tapahtumakohtainen annostelu, uudempi vaihtoehto, josta kannattaa keskustella lääkärisi kanssa. Päivittäinen PrEP on tälle ryhmälle vakiintunut, suositeltu vaihtoehto. Uudemmat kansainväliset hoitosuositukset, BASH, Iso-Britannia, 2025, tukevat myös tapahtumakohtaista annostelua joillekin vastaanottavaa vaginaalista tai neovaginaalista seksiä harrastaville. Tämä ei ole vielä kaikkialla vakiintunut käytäntö, joten ota se esille ja suunnittele se lääkärisi kanssa sen sijaan, että aloittaisit omin päin. Jos olet vastaanottava osapuoli, tuettu ohjelma on 2:7 tablettia 2-24 tuntia ennen seksiä, sitten 1 tabletti joka päivä 7 päivän ajan viimeisen seksikerran jälkeen. Jos olet antava, penetroiva osapuoli, tuettu ohjelma on 2-1-1. Tapahtumakohtainen annostelu toimii vain TDF-FTC-muodon kanssa. Säännöllinen seuranta. Osana normaalia PrEP-rutiinia käyt lääkärisi luona 3 kuukauden välein. Tämä on uutta reseptiä, kattavaa seksitautiseulontaa ja munuaistarkastusta varten, ja se on hyvä tilaisuus keskustella mahdollisista haittavaikutuksista. Käänny lääkärin puoleen. PrEP on reseptilääke. Selvittääksesi, sopiiko se sinulle ja mikä vaihtoehto sopii tilanteeseesi, keskustele lääkärin tai seksuaaliterveysklinikan kanssa siellä, missä asut. Varaa aika, jos sinulle kehittyy oireita, jotka huolestuttavat sinua, jos epäilet altistuneesi HIV:lle ilman suojaa, tai jos 3 kuukauden seurantakäyntisi on ajankohtainen. Nämä tiedot ovat luonteeltaan yleisiä eivätkä korvaa henkilökohtaista lääkärin neuvontaa. PrEP on reseptilääke. Keskustele lääkärisi kanssa siitä, sopiiko se sinulle. Tohtori George Fogensmith, yleislääkäri, GP.